Tervetuloa takaisin seuraamaan tätä suora ammattinyrkkeilytapahtumaa, joka televisioidaan urheilukanavalla nyrkkeilypyhätöstä New Yorkista, eli Madison Square Garden. Ja illan ensimmäinen pääottelu on pyörähtämässä käyntiin. Risto Meronen, naisten huippunyrkkeilyä tarjolla. Kyllä näin on jo. Toisen polven Ali on kehässä nyt ja pääottelussa Laila Ali. Hän on tällä hetkellä naisten raskaan keskisarjan mestari. Nyt hän on pudottanut painoa ja yrittää tavoitella tätä ylemmän keskisarjan mestaruuttansa. Ja hän on voittamaton tähän asti ollut näissä otteluissa. 10 senttiä pitempi kuin vastustajansa Shelly Burton. Ja niin Michael Puffer alkaa kertomaan ottelun tapahtumista, tulevista tapahtumista. Tämä mies esitteli Amin Asikaisen ja puhuu Kirkkonummestakin yhdessä lähetyksessä, eli Suomikin on miehelle nyt tuttu. No kyllä, toivotaan, että on tulevaisuudessakin. The three judges scoring this bout on a 10-point system will be Melvina Lathan, Maailman parhaiten palkattu kehäkuuluttaja Michael Puffer ja hänelle puheenvuoro. And now 10 two-minute rounds of boxing. This is for the WBC Women's Super Middleweight Championship of the World. Introducing first, fighting out of the blue corner, wearing red, white, and black, official weight 164 pounds. Professional record, 8 victories, including 2 knockouts, with 2 defeats. From Kalispell, Montana, the challenger, Shelly Burton. Fighting out of the red corner, wearing white with red and black. Official weight 166, 1/2 pounds. Professional record, a perfect one. 22 bouts, 22 victories, including 19 knockouts. Fighting out of Los Angeles, California, the reigning, defending, undefeated WBC Women's Super Middleweight Champion of the World, Laila Ali. Laila Ali on esitelty yleisölle. Ja tässä Lailan isä Muhammad Ali katsomossa seuraamassa tyttärensä edesottamuksia. Laila Alilla ennen tätä kamppailua 22 ottelua, kaikki voitettuna, ja 19 voitoista on tullut ennen täyttä aikaa tyrmäyksellä. Ja se on tietysti huomioitavaa heti alkuun, että Alilla on noin 10 sentin pituusetu. Kyllä. Eli Shelly Burton on oikeastaan keskisarjan nyrkkeilijä. Hän on rankattu keskisarjassa ja nyt hän on noussut sarjaa ylemmäs ja Ali taas on tullut ylhäältä alaspäin. Ja kehätuomarina on toisen polven oikeudenjakaja. Hänen isänsä Arthur Mercante Senior on ehkä maailman kokenein kehätuomari, joskus vieläkin lähes 80 ellei yli jo, niin tuomitsee joitakin otteluita. Katon muuten Alin jalkatyöskentelyä, siinä on ikävä kyllä jotain samaa kuin isällä. Joo. Että jollain tavalla jotain samaa. Kyllä, hän on katsellut paljon isänsä näitä nauhoja, filmejä harjoituksessa ja hänellä on loistoluokan valmentaja 80-90-lukujen yksi suurista nyrkkeilyistä James Buddy McCurt on Laila Alin kulmassa ja hän saa parasta valmennusta ja taustatietoa mitä saatavissa on. Shelly Burton on alkeellisen oloinen nyrkkeilijä ja tietenkin naisnyrkkeily on vielä taso. Ja nyt kun Laila Alin oikein osu, Burton ei välitä mitään siitä. Mutta usein puhutaan lapsista, joiden isät on ollut kuuluisia ja menestyneitä, että on määrätynlainen painolasti, niin Laila Alilla nyt ei paljon kuuluisampi enää isä voi olla, jos nyrkkeilystä puhutaan. Ei todella voi olla kuuluisampi enää. Nyt koittaa Ali lyödä tuollaista painavaa oikeaa aika hyvässä pakassa, eli koskemattomuus on Alilla ollut tässä ottelussa. Suhteellisen hidas ja aika pystyssä on vastustaja Shelly Burton.
ensimmäinen Ja nyt osuu oikealla. erä alkaa olla lopussa. Ja onko Ripa niin, että 2-minuuttisia eriä naiset nyrkkeilee? Kun mä en tohon osaa vastata, me tarkkaillaan seuraava esän Nyt osuu jälkeen. Ali, Kun mä jos tätä tulee seuraava naisnyrkkeilyä kovinkaan tarkkaa seurannut kyllä. Tämähän on hurja ottelu. Tässä on aika paljon osumia puolia ja toisia. Kongi kumahtaa. Kyllä taitaa olla kakkosia nämä naisten erät. Sen mä tiedän, että mestaruusottelut on 10-eräisiä. 10-eräisiä, että ne naiset ei ota 12 erää. Ja tässä Oho, se oli nurkassa nyt Floyd Mayweather senior. Mä luullut, että hänen avustajanaan on toi Paddy McGirt. Ei vaan nyt siellä on Floyd Mayweather senior. Joo, kyllä. Hän on muuten itse asiassa Emmanuel Stewartin kanssa varmaan, he kaksi niin on maailman arvostetummat valmentajat. Kyllä näin on ilman muuta. Floyd Mayweather senior on, tai koko Mayweatherin dynastia, niin ne on huipulla sekä kehässä että Floyd Mayweatherin. Joo, tässä on, ja hänellä on palkattu paras mahdollinen saatavissa. Ja kyllä täytyy sanoa, että nämäkin sen verran hyvin jo kyllä nyrkkeilee, naisammattinyrkkeilee, että tässä aika pitkälti olisi tiskivuorot meikäläisellä, jos parisuhteessa elelisi. Että kyllä tuossa Alinkin työskentelyä kun katsoo, niin ihan tanokasti tulee. Ja Ali on nopeampi, liikkuu paremmin, Selvästi. pysyy koskemattomana, teknisesti valmiimpi kuin vastaavasti Shelly Burton, mutta Shelly Burton on tommonen suht vanttera-kokoinen nainen. Pikkusen hidas, mutta varmaan aika painavasti kiskasee, kun pääsee täräyttämään. Aika hitaanlaiset isket on Burtonilla ja On nämä kakkosia nämä erät jo. joo, ja Alilla taas niin on nopeutta, mutta hän näköjään aloittaa hyvin rauhallisesti. Hän ottaa vaan varmoja pisteitä, suojaa hyvin ja varmoja pisteitä. Kyllä se totta on näin, että kun ottaa tähän nyt niin kuin mielikuvissa Ali nuorempana, sanotaan amatööri- ja ammattilaisuuransa alussa, niin hyvin paljon asentoon saamaan iskut lentää lennokkaasti. Ja sitten määrätty tanssiminen Kyllä, joo, ja hyvä tasapaino. Joo, On tämä mielenkiintoinen. Hyvin kestää Burton tähän asti se todella kovia vapaata iskuja on Ali lyönyt ja vaikea uskoa, että ottelu ihan täyttää joka kestäisi. Ei olisi muuta vuosi taaksepäin uskottu, että Madison Square Gardenissa niin naisnyrkkeilijä ottelee pääottelua, toista pääottelua, mutta näin on käynyt vaan. Ja Laila Ali muuten on yksi näistä naisnyrkkeilijöistä, joka tekee aika hirveitä tilejä, eli siinä saa olla kovatasoinen miesten MM-ottelu, että päästään samoihin rahoihin. Tietysti sponsorointi on siinä suurena osana. Kyllä, ja sitten tietysti televisiokiinnostavuus. Televisiokiinnostavuus on se, mikä Alin tekee iso tiliä, että yleisö kotikatsomoissa haluaa nähdä hänet, niin silloin ottelupalkkiot nousee kyllä korkealle. Tosi jotenkin hurjan näköistä, kun tyylikkään näköisiä leidejä sinne paukutetaan kasvoihin, mutta no. Kyllä näin, ja sitähän ollaan montaa mieltä tai ainakin kahta mieltä oltu yleensä kokonaisnyrkkeilystä. Ja mulla oli itsellä kanssa, mä ajattelin, että ei nainen sovi nyrkkeilyyn alun perin. Sitten mä aloin miettimään näin päin asiaa, että kuinka mielihyvää on nyrkkeily tuottanut minulle ja monille harrastajille, niin miksi sen pitäisi olla mies, jos saa samaa mielihyvää. Ja mä uskon, että nämä naisnyrkkeilijät, tänäkin suomalaiset, mitkä mä tunnen, on todella hyviä, hienoja likkoja, hyviä urheilijoita, Eeva Wallström etunenässä ja kaikkea. En mä ainakaan osaa sanoa enää tässä vaiheessa, että mä millään tavalla kieltäisin sitä naisilta tätä samaa, jos he kokee samanlaisia kokemuksia tietenkin kuin miehetkin siinä. Se on juuri näin ja minkä takia sitä kieltäisi, koska ketäänhän tonne ei pakoteta, että se pohjautuu vapaaehtoisuuteen ja näinhän se on, mutta jollain tavalla kun sitä katsoo naista niin kuin kauniimpana osapuolella, niin välillä se tuntuu niin kuin entistä hirveämmältä, kun tulee osumia ja tööttejä. 2 minuutin erät ja
vastakkain siis Laila Ali ja Shelly Burton kysymyksessä on WBC-liiton ylemmän keskisarjan mestaruusottelu, joka on kaavailtu 10-eräiseksi. Laila Ali on aloittanut paremmin, eli on ollut osuvampi ja johtaa tätä ottelua. Hän on 10 senttiä pitempi ja pystynyt aika hyvin käyttämään tuota pituusylivoimaansa. Ennen kaikkea nopeusetuansa hyväksi. Tämä Shelly Burton on huomattavasti hitaampi. Ja tämän kamppailun jälkeen siis pörrättää käyntiin pääottelu, jossa vastakkain ovat Vladimir Klitschko ja Calvin Brock. Silloin kysymyksessä on IBF ja IBO-liittojen ja nimenomaan miesten maailmanmestaruuskamppailu. Mutta esiottelussa tai toisessa pääottelussa tänään nähdään naisnyrkkeilyä maailman huipulta ja sitä siis esittävät Laila Ali ja Shelly Burton. Ja nyt Ali on kehäköysissä, kädet hyvässä pakassa ja tuota tilannetta kun ei Burton käytä hyväksi, niin sieltä tulee alimainen töötti. Kyllä, ja nyt ihan isänsä koreografia alkoi Ali käyttämään, eli aikanaan kun Ali teki paluuta, hän ei ollut enää tarpeeksi hyvässä kunnossa, hän roikkui köysissä ja käytti siinä vastustajaa niin kuin hyväksensä koko ajan, ja nyt ihan selvästi Laila Ali jäi samaan tilanteeseen, että antoi vastustajan niin kuin väsyttää itsensä ja käyttää siitä hyväksensä. Mitä ohjeita uskot, että Mayweather senior jakaa Alille? No näin hän tuntuu jakavan, että vasemmalla pidät hollilla ja oikealla kiskaset perään siihen, että ihan selvästi, että vasemmalla pidät etäisyyden hyvin ja niin kuin asettelet oikeita varten sitä vasenta, että oikealla lyöt kovaa. Helppo antaa ohjeita, kun kaikki menee hyvin ja helposti Laila Alin kannalta. Mutta hyvin on Shelly Burton myös otellut. Ei hän ole kertaakaan, hänelle ei ole lukua esimerkiksi laskettu. Eli aika kestävän oloinen ja on mukisematta ottanut vastaan kaiken, mitä Ali on tänä iltana hänelle tarjonnut. Nyt Ali lähtee hyökkäämään ja sieltä väistön jälkeen jälleen oikea suora. Ja kyllä Burtonilla kroppa elää suhteellisen heikosti, eli hän tulee jyrämäisesti, ei oikein liiku puolelta toiselle eikä ole U-väistöjä, vaan aika yksioikoinen hänen tyylinsä. Kyllä, näin on. Ali on nopeampi paljon, hänen on helppo torjua kaikkia. Hän poimii suojaukseensa Burtonin iskut melkein 100%. Ja Alin oikein on osunut tosi hyvin mun mielestä, mutta ei Burtonille ole mitään vaikutusta tehty. Että ei Alinkaan isku varmaan niin räjähtävää on mitä. Ja taas, nyt oli ilmeisesti jo Burtonilla jonkunnäköistä vaikeutta. Nyt tuli koukut Alilta taas, mutta pikkusen Burton irvistää, mutta jatkaa välittömästi. Kyllä. Eli Joo, ja kyllähän Burtonikin näkee, että hän on salilla käynyt, että hän on harjoitellut. Hän hyvin pitää vasemmalla yrittää ja niin kuin kova yrittämisen meininki, mutta nopeus ei riitä Alille kyllä. Ja taas, että tässä hän yrittää avata Alin suojausta ja iskee suht terävästi oikealla kädellä, mutta Ali on tähän asti ainakin poiminut ne hyvin. ja varmasti Isa Muhammed Ali voi olla tyytyväinen, kun katselee oman tyttärensä edesottamuksia. Nyt tulee aikamoisia moukareita, mutta edelleen Shelly Burton kestää, mutta New Yorkilaisen Madison Square Garden hallin yleisö huutaa ja nyt keskeytetään. Astui väliin ja totesi, että Shelly Burton ei enää pysty puolustamaan itseänsä ja teki päätöksen, mikä näin on hyvä. Näin on ihan hyvä. Säästyttiin paljolta, Burton sai näyttää kykynsä suurelle yleisölle ja Alin ylivoima kääntyi mahdottomaksi ja näin piti tapahtumaan. It's all over, niinhän se tuolla salissa varmasti todetaan ja ei Shelly Burton pahemmin protestoi. Häntä osui aika pahasti tuohon tuulenhalkkaisijaan ja sieltä tulee jonkin verran verta. En tiedä olisiko rusahtanut sitten tai tullut jonkinasteinen murtuma, mutta
pahasti osui. Ja tässä Ali on vähän kiukkusen oloinen. Minkä takia hän? En tiedä. Onko mitä hän niillä- pettynyt, että ottelu loppui liian aikaisin vai? Niin. Kyllä nyt nyrkkeilijä melkein aina on tyytyväinen, jos ottelu päättyy hänen hyväksensä. Näin, ja nyt näytetään hidastettuna Alin kovaa oikeeta. Se osuu useamman kerran peräkkäin. Vasen Pahasti, oikein joo, suora. Ja kyllä. tässä Burton satutti itseänsä ja mä uskon, että nenä sai sen verran kipeätä, että ihan perusteltu keskeyttäminen. Kehätuomari meni väliin. Miesten ottelussa ei olisi keskeytytty vielä, mutta naisten ottelussa keskeytyttiin ja hyvä näin.